No niin, ja täällä taas. Vähän harmittaa, kun ei nautusta pitänyt päällä. Oli aika tuolla eeppinen skenaario tossa. Poliisit pisti pillit päälle, kun ajoin ylinopeutta. Ja aluksi meni vähän matkaa niin karkuun, mut sitten päätin sit loppujen lopuksi pysähtyä ja nousta äkkiä pois autosta, niin ne ei sitten... Poliisitkin nousi autosta, mutta ne ei jostain syystä mua niin kuin tajunnut, että mä oon enää siihen. Siitä tuli vaan se poliisin kuva ja kysymysmerkkejä. Ja ne sitten poistu paikalta, mutta ne onnistui myös kolhaseen mun auton päin mua. Joten mulla on vaan 87 helttiä, joten se ettei mennyt niin kuin kovin hyvin. Mutta toivottavasti nyt selvitään tälläkin heltiltä. Täällä oli ovi auki, eikö se men's roomista puhunut, että täällä pitäisi jotain olla ainakin. Onkohan täällä sitten invo... Aivan! Pursimieheksähän me itsemme... tehdään. Kunnon diskais, kuten Hitmanessa konsonaan. No niin. Näköhän me nyt pitäis päästä ihan ilman invitejakin sisältä. Ja aseita ei pitäis olla messissä vielä. Okay, pal. Enjoy yourself. Yay! Joo, sinne lähti paattia. Kyllä tää toi pakko tehdä. Titanicit. Joo. Joo, nyt ei oo enää ku paatin... vartijat, joten... Onks niitä edes paljon täällä, en tiedä. Mitä itseasiassa sano? Fight the weapon with a men's room. Joo. Mistä löydämme miesten huoneen? Sinne mä en pääse. Sinnekään mä en pääse. Mä pääsen mihinkään. What is this madness? No niin. Mä en tiedä, onko tää naisten vai miesten huone, mutta mä menen tänne. Eipä tää nyt oikein näytä mitään olevan. Eikö se perinteinen oo tuolla... tuolla noin just tonne piilotettuna. Joo, tää nyt ei tainu olla mitään. Mut vähän jäi häiräämään kyllä toi 87. Mut toivottavasti nyt selvitän. Tää on varmaan toinen. Kyllä. Joo. Bucket. Ihmeessä mä halusin... Siis miksi... Siis mulla on niinku ämpäri nyt käsissä. Miksi mulla on ämpäri? Mitä täällä tapahtuu? Näin mä et oikein usko, että tää nyt on men's roomia täällä. Yläkannella välttämättä. Ei, siipiratas. Joo, sinne mä tuskin pääsen. Mä niinku juoksen tän ämpärin kanssa. Joku ideahan tän ämpärilläkin täytyy olla. Jammaileva meno. En mä oikein usko, että täällä muita vessoja on kuin noin kaksi. Ja musta... Ei siis, eihän se voi olla tää se ase. Eikö se kyllä se mun mielestä revolverista ihan puhu. Eikä ne menee sinne. Okei. Okay. Meikäläinen menee sinne
ämpärin kanssa ja kalauttaa muutaman kerran counseloria päähän ja se on siinä. Ei. Mitenkään mä saan tän itseasiassa niinku... Toivoa. Niinku helvettiin niin sanotusti. Katsotaanpas nyt options, controls. Onks tää mitään niinku millä voi... Drop weapon, askel palautin. Noin. Tosi mulla on edelleen sellaan kutina, että mun pitää tehdä kyllä ehkä tolla jotain. Some of these dames ain't getting it. Maybe they wanna try a real man. Yeah. Hey, come here, I need your help. Miksi sä huusit, come here, I need your help? Äsken puhuttiin naisista. Joo, en ehkä halua tietää, mut siis... Find the weapon that we sent you into the men's room. Eikös tää niinku oo men's room, eli siis miesten huone, eli siis niinku miesten vessa. Ei tää... Se ainoa, mikä sieltä miesten huoneesta löytyy, oli se... Hemmeti ämpäri. This your first day? I don't get this. Stomach. Joo, mullakin on vatsa. The counselor talks about order, but he really lives it up himself. Unfortunately, we can't serve the critic. Puhu mulle. Talk to me! Näin sit. Siis... I don't get this. No niin, hello ladies. Has anybody seen my husband? No, mä voisin olla sun uus mies. You know, threesome. You, me. It isn't proper for you to be talking to me. Come on! Mä komee nuori salskea sälli. Tai mä saan nuorille kauniille naisille puhua pirviä. Ja joo, tää nyt ei oo sitten mitään. Ehkä mä en edes rupee leikkimään. En ymmärrä. Musta tuntuu, että mä kyllä varmaan pistän... Leave me alone! Pistän poikki. Poikki ja yritän nyt vähän selvitellä etsiä sitä revolveria. Eli... Kohtapuoleen tullaan taas toivottavasti takaisin. No niin, täällä taas. Löysin täältä oven, jossa lukee Skipper has key, ja kun siitä painetaan, niin... Mä kyllä kävin pikkasen vilkaisemassa sitten, että se täältä löytyy täältä alakannelta. Mies, jota toi ovi siis, avain saadaan. Onko se sinä? Hey there. Do you know where the keys are to that broken John? Sorry, but I don't have a clue. Joo, ei sulla ilmeisestikään. Mitäs sinä? Hey there. Do you know where the keys are to that broken John? Okei. Siinä on meidän target ilmeisesti. I hope you're enjoying yourself. Good evening. Yes, it's lovely here. How are you? I hope you like it. Thanks. We're glad to be here. I'm glad you could make it. It's wonderful. Thank you. Don't bug me. I have a lot of work to do. Mitä helvettiä mulla on asetta vielä? I kinda need those keys. I left something there. Yeah, right. Maybe I'll lend them to you. But you gotta promise to clean up that mess in there and bring them right back to me. I'll wait in the stern for you. Clean up? Sure. You bet. Okay, there you go. But bring him back. Okay. Tässä tulee vähän niinku kiire. Perhana, en päästä täältä. It's come on, miksi se tuli jo nyt? Ei mulla ollut vielä asettakaan. Run, Tommy, run. Sinne. Oh, yeah, baby. Okay. Hämmentäviä ääniä.
Ja. Täh! Droppaappas toi. No niin. 6 patia vaan. Huhu, here we go. Tässä hyvä paikka. I've been in politics for a long time now. I was elected by honest citizens and I will protect their rights. I promise that the rest of my career will be aimed at the... No onks sä tosissas? Omat miehet ampu sen. Come on, 31 enää. Väistäkää! Ase piiloon. Missä on boltti? Toinaksesti alhaalla. Siellä! Kyllä! Go! Okei. Pakokausia ihmisiä huutaa taustalle. New free ride, new cars have been added to the garage, Crusader Chromium for the loop. Se meni kyllä aika hienosti. Omat vartijat tappo. Miksipä se ei? Murder. Party massacre. Tommy pulled it off. Now all the politicians in the city are scared. Nobody wants to end up like the counselor. Nice job, Tom. But it's not enough. Now we're after Morello's right-hand man. His brother, Sergio Morello Jr. He controls the unions in the city. His biggest assets are the dockers' unions, thanks to whom he practically controls every import into the city. We kill him, and a big part of Morello income is gone. I think I know how we'll do it, boss. Sergio is usually at the Italian Garden restaurant. There's a telephone in the restaurant, and across the street a phone booth. You go to the booth and call inside the restaurant, saying you want to speak to Sergio. I'll be standing in front of the restaurant with a Thompson. And as soon as Sergio gets to the phone, I'll waste him. Then we just gotta get to the car and make a quick getaway. What do you say? Yeah, I suppose I can handle the calling part. Get to it, boys. Vincenzo will give you your weapons. Yo, try to play Italian card restaurant Polian assassin Sergio Morello. Pakello. Kai me nyt keritetään ainakin aloittaa tätäkin tehtävää. Vincenzo, we are coming. Tämä nyt vaikuttaa aika straightforward tehtävältä, mutta musta taas tuntuu, että se ei mene ihan niin pitää. Terve. Mennäpä sinne tiskin taakse. Vincenzo, I need a Tommy gum and something for Tom here. Okay. Come on, miksi mä saan tuossa kämmäisen pistoolin, jonka sä nappaat ilmasta? Keep my fingers crossed. No joo, onko etäkin asiansa ajaa. Eihän mun tosiaan olevina ainakin tarvii, kun... Voi vittu. No niin, just joo siinä. Yritettiin vähän niinku, joo. Se meni hyvin. Tommy? En. Hey Ralphie, we need a car. Hey, I have a new Terra plan here. It's decent and a real big sturdy car. You'll like it, Polly. It has a new type of lock, but if a person is clever, it ain't no problem to open it. Yeah. Show me your magic. Just like this. Nice and easy. Push in and click. No, sun kätes oli sen sisällä. Great. Let's go, Tom, let's go. Joo.
Mut taas niinku menetettiin helttiä ihan tyhmän asian takia. Oho. Mä niinku käytännössä putosin 20 senttiä tollasen kaiteen päältä. Ja otin 20% damagea. No, mikäs siinä, mikäs siinä. Eikä me hoiteta tää. Luottoa löytyy, luottoa löytyy. Knockout! Eli joo, meikäläisen pitäisi myös niinku soitella Phone Boothista. On muuten aika hyvä leffa, meikäläinen ainakin tykkäs siitä. Niin, tällä by the way heitto. Ja sitten ilmeisesti, mikäs tän Pauli, oliks tän nimi, hoitaa ton lyijytysoperaation niin sanotusti. Tuttuu reittiä taas sillan kautta. Tulee poliisit. Eikä nyt noin kaukaa. Kuulosti ihmiset sanoo, että no käytetään nyt sitten limitteri. Pitkä matka on. No mä en tiedä, mä ei varmaan kyllä tätä keritä loppuun asti vetämään, mutta katsotaan. Mutta periaatteessa 10 minuuttia tuon tunnin rajapyykkiin, mutta toisaalta on tullut noita katkoja muutamia, ei tosi hirveän pitkiä, mutta vähän senkin yli voi mennä, jos on tarvetta. Joo, siis se on vasen, oikee vasen. Suora. Se on se juttu. Vasen. Oikee. Come on! Vähän sivuluisua, mutta niin ne päälliköt vetää. Joo. Eli se on tässä. Siinä on ilmeisesti meidän foam. Here we are, stop right here, Tom. Joo. Ja auto nyt pitää jotenkin sopivasti saada, koska ilmeisesti kiire tulee olemaan. I'll stand out front. You call from that booth. Say you want to talk to Sergio. And as soon as I kill him, get in the car and wait for me. Sure thing. Joo. Here we go. Komea puhelin kyllä kieltämään. Yeah? Mr. Morello, please. Hang on. Buddy, Mr. Morello ain't here today. Try. Oh! Jesus! Come on! It isn't him! Polly, move it! Morello isn't there! Perhana! Sehän meni niinku front kyllä. Se meni nyt ihan niinku perseen. Guy you hit wasn't Sergio. Sergio wasn't there today. Ah hell. Now we're in shit. Totta paskassa ollaan. Salierille pitäis mennä, mutta eka pitäis vihut saada karistettu. Come on. Kyllä, mene sinne sinä. Come on! Hoita ne, Pauli. Go. Ja mä täytän reittiä pikkasen katella. Joo. Oikeelle tosta. Just rupesin miettiä, että miksi helvetissä mä ajan näin hitaasti, mutta mulla oikein yllättäen limitteri päällä. Se on hyvä, kun on niinku aseistettua porukkaa tulee takana jahtaa, niin mennä limitteri päällä. Mä näen jo sieluni silmin tässä elokuvan gangsterileffa, missä vedetään limitteri päällä toisia karkuun. Mut me taettiin ne saada aika hyvin karistettua. Kyllä. Ja Salieri. No niin, sehän meni yllättävän kivuttomasti. Tosiaan se ei ollut niinku
Mr. Morello siellä, eli väärä jäbä tapettiin niin sanotusti, ja nyt ne tietää meidän suunnitelmat, voi ei! Miten tässä nyt käy? Mut joo, eiköhän me varmaan, jos tää tehtävä oli tässä, tosin musta tuntuu, että tähän saattaa tulla joku vielä jatkojuttu, niin lopetetaan, mut katsotaan. Vähän rupeaa tuolta suolesta tulee tavaraa. Ei, miksi mun piti mainita se? Joo. Mä oon ihan hiljaa. Kerrankin. Mut joo, nyt on taas home basissa niin sanotusti. Tähän voi hyvin parkkerat. Muin pomo. Kyllä se taisi olla tässä täältä. The new cars have been added to the garage. Guardian Terraplane for your black. Tai sitten ei. Don't worry about it, Tommy. It happens to everybody sometimes. Vincenzo and me have thought up a new plan. Biff told us that Sergio has a mistress who he spends a lot of time with. He must be there today. Vincenzo has put together a little surprise for him. All we gotta do is put it on his car while he's inside enjoying himself. That's right. All you gotta do is put this bomb right under his car. And you can just enjoy the show. Sergio usually leaves at 4, so hurry. This time it has got to work. His mistress lives in a house in Oakwood. We'll know he's there if his expensive little sports car's parked out in front. Stick the bomb under it. That sounds a lot better. I'll get going. Joo, ei se ihan siinä on, mutta musta tuntuu, että me lopetellaan kyllä tähän tällä kertaa. Saatiin tossa nyt pikkunen pätkä eteenpäin, mut joo, eiköhän me tähän lopetella. Eli joo, pommia pitäisi käydä laittaa sitten ensi kerralla Morellon auton, mikä se nyt on, alaosa, pohjaan. Ja siinä sitten varmaan jokainen voi päätä, että miten käy, mut joo, se tehdään sitten ensi kerralla. Kiitokset vaan oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru Kakkonen ja tässä oli jälleen kerran Mafia City of Lost Heaven ja mukavasti päästiin taas eteenpäin. Sitä jatketaan sitten ensi kerralla, kun se vuoro on, mutta se on loistavat jatkot kaikille ja meikä se puolesta. Morjens!